Moikka, tässä on Hannele Säteentie ja sitten mulla on tämä mun ystäväni Henna Mustaparta vieraana ja meillä on joku aihe, mistä meillä oli tarkoitus ihmetellä ja jutustella tänään. Haluatko sä, Henna, vähän avata? Joo, voin avata aihetta. Minusta tämä on tämmöinen hyvä jatkumo tälle meidän viime jutustulle, kun puhuttiin menneistä elämistä. Niin nyt oli sitten, tämä oli mun toiveessa vielä, että voisi ottaa tämän tähtisieluna olemisen ja tähtikansat. Ja mitä se tarkoittaa? Mitä tämä tähteläisyys tarkoittaa? No, mitä se sulle tarkoittaa? Miten sä ajattelet siitä? No mitenkä mä ajattelen siis, no ok, mullakin on se ajatelma ja muistot ja uskomukset siitä, että ennen kuin olen tänne inkarnoitunut kokemaan tätä maaelämää, niin olen tullut tuolta muualta. Mulla on semmoinen Sirius etenkin vetää mua puoleensa ja tiedän, että siellä on ainakin niin kuin semmoinen joku sielun koti ja elättyä elämää. Eli ajatus on siinä, että monet meistä sieluista kumminkin on tullut tänne jostain muualta. Ja mä koen myös sen sillä tavalla, että joillakin meillä saattaa olla niitä menneitä elämiä monestakin eri tähtijärjestelmästä, mutta koen myös, että ne voi olla myös niitä tulevaisuuden meitä, ne menneet elämät sieltä tähdistä. Eli koska se aika on hyvin erilainen käsite, se ei ole lineaarinen tuolla muualla kuin täällä maassa. Eli ne voi olla niitä tulevaisuuden versioitakin meistä. Mutta mä myös koen jotenkin tosi vahvasti, että kun meillä on tämä kollektiivinen tietoisuuden ylösnouseminen tapahtumassa täällä maapallolla ja ihmisten energiat koko ajan kohoaa, niin mä koen, että meissä aktivoituu se meidän roska-DNA. Ja me ollaan kristallisoitumassa, niin se, mitä enemmän me kohoamme tietoisuudessa ylöspäin, niin sitä enemmän meillä aktivoituu se DNA ja ne muistot niistä elämistä, mitkä liittyy sinne Siriukseen, toisella Pleiadiin, toisella Arcturukseen, mitä ne nyt onkaan. Eli sen DNA-aktivoitumisen myötä meillä alkaa myös heräämään se muisto ja muisti siitä meidän alkuperästä, joka on paljon kauempana kuin ehkä tämä maaelämä. Niin, toi on sellainen vähän tämmöinen mielenkiintoinen kokonaisuus sinänsä, kun mä oon todellakin myöskin sitä mieltä, että jos me keskitytään vain pelkästään maan elämään ja maapallon elämään, tähän matriisiin, mikä täällä on, unohdetaan sitten joku korkeammat aspektit, oli se sitten hengen aspekti tai sitten se, että me ollaan tämmöisiä kosmisia olentoja. Eli me olemme osa kosmosta siinä, missä maapallo on osa kosmoksessa tai mitä kaikkea se kosmos sisältää, niin kuitenkin planeettoja, tähtijärjestelmiä, mitenkä se pitänee ilmaista, niin kun me oikeastaan mitään näistä ei voi jättää pois sillä, jos haluaa vähän laajemmin katsoa asioita ja ymmärtää sitä meidän roolia täällä. Mutta tietysti tämä meidän maapallon taajuudet ja miten täällä asiat ilmenee, niin ovat hyvinkin erilaisia kuin mitä jossain muualla. Ja no se, miten mä oon kokenut itse tätä, että mä oon todennäköisesti tämä sieluni on kulkenut välilläkin tässä, että se ei ole ollut semmoinen yhtäjaksoinen jatkumo täällä maapallolla, vaan että sitten on ollut ikään kuin enemmän läsnä jossain muualla. Mainitsitkin tuossa itse siriuslaiset, mutta mulle on aikaisemmin ainakin tuntunut hyvin läheiseltä Arcturus planeettana ja se, miten siellä ilmentyy asiat, mutta sitten joidenkin tietojen mukaan Plejadit voisi olla se mun yksi etappi tällä matkalla, kosmoksen Aivan. matkalla. Eli seulaset.
toiselta suomenkieliseltä nimeltä, eikö ole mitään leijona. Minä en muista. Sellaista, se on suomenkielinen nimitys leijona, Okei, mutta no niin. sellaista. Eli tämä 7 tähden järjestelmä, eikö näin? Joo, okei, no niin. Sittenhän se onkin mielenkiintoinen, kun Riikosen Kalevi kirjoitti tämän kirjan, tämän Käärmeen kantaja, ja siellä hänellä on sitten sellainen kuva, jossa on 14 kuukautta näkyvissä, kun siellä on se 13 on se käärmeen kantaja, niin sillä on vastapeluri ja siellä on seulaset mainittuna. Aha, aivan. Että se Okei, on niin kuin 14 kuukausi, mutta se, että se ei ole niin kuin fyysinen kuukausi, vaan se heijastuu sieltä ikään kuin. aivan, aivan. Joo, tämä on hauska. Mä en tiedä, mikä on totta ja mikä tarua, mutta mä aina sanon, että kun mä viihdytän itseäni pohtimalla näitä asioita. No, tämä on varmaankin just tämmöinen tähteläisyys, ihan kuten vaikka menneet elämät, että ei sitä voi todistaa millään tapaa, mutta tarviiko sitä todistaa edes, että No tämä onhan niitä on. tähteläisiä kuitenkin, niin jos nyt ajatellaan, että miten täällä on hyvin paljon havaintoja näistä toisenlaisista kulkupeleistä kuin mitä maapallon kulkupelit on. Aivan, aivan. No hei, sitä haluankin kysyä, että mitenkä sulla sitten Hannele alkoi avautua sun muistoihin nämä sun omat tähtiperät ja millä tavalla sulla on yhteyksiä näihin tähtikansoihin? No siis mä muistan lapsuudesta sen, että mä oon nähnyt semmoisia valoja, tai ne oli sellaisia soikeita, kolme tämmöistä näin. Keltainen ja sininen ja mahdollisesti vihreä. Ne niin kuin ilmaantui hitaasti. Minusta lapsena näytti, että navetan katon päälle. Mutta ne todennäköisesti oli vähän korkeammalla. Mutta sitten muistan, kun isän kanssa seisottiin pihalla ja isä katteli kans niitä, että mitäpä liennöö. Aika me katseltiin niitä ja kun ei mitään tapahtunut, niin kun oli paikallaan siinä, niin isä sitten tuumasi, että no mennään töille. Ja lähti töille sinne jonnekin pellolle tai jonnekin. Ja minä juoksin sisälle siinä sitten ja sitten mä aina kävin katsomassa muutaman kerran sitä siinä, että vieläkö ne on ne valot siellä tai ne pallot. Ja sitten kun yhden kerran tulin kattoon, niin se oli niin kuin silmänräpäys, kun se lensi pois sitten. Ja se lensi siinä muodostelmassa, että se ei ollut, niin kuin, ne ei ollut erillisiä, vaan ne niin kuin meni se kokonaisuus siinä, niin kuin hävisi. Ja muistelen hämärästi, että siitä oli lehdessä sitten juttua, että ne olisi ollut venäläisiä säähavaintopalloja, niin kuin ne on vissiin, niitä on siihen aikaan sitten ilmoiteltuna. Aivan. Eli se oli niin laajasti havaittu tämmöinen UFO-ilmiö, että siitä ihan lehdetkin kirjoitti sitten silloin. Joo, siitä oli ilmi selvästikin. Mulla on semmoinen muistikuva, ellen ole luonut sitä mielessäni tai nähnyt unta. Että isä luki sitä sitten lehdestä, jostain lehdestä. Minä en tiedä, mikä siellä nyt sitten on ollut. Kainuun Sanomat, maaseudun tulevaisuus, seura tuli. Olisikohan ne siinä ollut ne meidän lehdet, mitä meille tuli. Mutta sitten olen yrittänyt etsiä sitä tietoa, mutta en ole kyllä löytänyt. Varmaan jotkut, jotka ovat enemmän perehtynyt, niin tietääkin niistä. Mutta sitten enhän mä niitä ole sen enempää ajatellut muuta kuin, että sitten teininä rupesin miettimään sitä, että eihän tässä ole niinku mitään järkeä, että miten niin, että tuolla kaikki nuo tähdet ja noi, niinku, tai, niinku avaruus ja mukaan maapallolla vaan olisi jotain elämää. Niin aivan. se oli taas samalla lailla kuin ne uskontohommatkin, että ei mahtunut mun pikkujärkeeni, että miten niin, että ei se voi pitää paikkaansa. Eli mulla oli niinku tavallaan semmoinen hyvin vahva kokemus jo siitä tai ajatus siitä, onko se ajatus, asenne, uskomus, että meillä on muuallakin elämää.
Mutta ei mulla ollut minkäännäköistä sillä ei siinä kohtaa sitten taas niin kuin ajatusta, että minkälaista se elämä on. Aivan. Mutta sitten vastasin silloin, kun lähdin tätä henkistä tietä tietoisemmin kulkemaan, niin siinä vaiheessa alkoi sitten avautua lisää näitä, ja mä koen ne enemmän sisäisinä näkyinä, mutta sitten välillä voi näkyä jonain tämmöisinä valoina tai tämmöisinä, niin kuin, enkä mä edes tiedä, onko ne näitä avaruussiskoja ja veljiä, kaikki ne ilmiöt, mutta mä jotenkin koen läsnäolona sellaisena, että on muita olentoja läsnä. Ja siinä on erilainen tunnelma kuin mitä hengissä, että jos on niin kuin henkiä, astraalitason henkiä läsnä. Niin, mikähän se oli se mun kysymys? Se oli, niin kuin, että miten mä koen sitä. No, se, että se on tosiaan, että monilla aisteilla ja tuntoaistilla, tietoaistilla, millä kaikella sitä sitten havaitsee näitä. Ja Onko niin. sulla silleen samalla tavalla kuten minulla, että ne on juurikin sanotaan unitiloissa tai syvässä meditaatiossa tulee ne kohtaamiset? Ne voi tulla ihan missä vaan. Ei se on niin kuin, ei mulla ole niin kuin rajoittunut, mutta enemmän ehkä tulee sillä, että jos on meditatiivisempi mieli. Et kun mullahan on sellainen tapa ollut tässä tosi kauan jo, että mä niin kuin pyrin hengittämään mahdollisimman tietoisesti, joten mä oon niin kuin tavallaan suuren osan aikaa tietynlaisessa meditatiivisessa tilassa. Aivan. Ja sitten se havainto tulee niin kuin helpommin tietysti silloin, jos mä oon sellaisessa tilassa, jossa on tilaa, jossa on niin kuin luonnon materiaaleja, luonnollinen ympäristö. Et sit mä en oikein pääse minkään käsiksi, niin kuin, jos mä oon jossain tuommoisessa hyvinkin metallisessa tai sellaisessa ympäristössä, niin hyvin pitkälle estyy monenlaisetkin nämä tämmöiset kokemukset. Aivan, aivan. Mutta joo, unissa toki on tullut, mutta sitten ihan hoitotilanteissa voi tulla kanssa. Se riippuu niin siitä, että minkälainen hoidettava on, että onko hänellä minkälaisia kontakteja siellä sitten. Aivan. No saako kysyä vielä, että minkälaisessa tilanteessa, miten sulle aukesi ja selvisi se oma tähteläisyys tai ne, tai miten, millä tavalla sulle on tullut ne vaikka varmistukset siitä, että sulla on ollut vaikka tarkoituksessa elämää tai mahdollisesti siellä Pleiadeen. No, kun se ei sinänsä niin kuin että se Arcturus on semmoinen vahva tunne, hyvin vahva tunne, ja unissa on nähnyt, kuinka mä vaan niin kuin ajatuksella luon. Ajattelen jotakin, niin se tapahtuu tai se ilmentyy. Ajattelen ovea, se ovi ilmestyy. Joo. Ajattelen esimerkiksi, vaikka on ollut sellaisia, että unessa on ajamassa autoa ja vastaan tullut rekka-auto ja siellä on niin kuin lunta ja mutkainen tie, kapea pieni tie ja sitten näyttää, että nyt se tulee niin kuin päälle se rekka, että mä joko ajan ohi, niin kuin pois tieltä tai sitten se tulee päälle. Ja sitten mä muistan aina, ai niin, mä voinkin muuttaa tämän. Ja sitten mä oonkin toisessa kohtaa ajamassa. Aivan. Eli sellainen niin kuin tavallaan itseni siirtäminen, tavaroiden siirtäminen tai tämmöisten kulkuvälineiden siirtäminen. Sitten mulla on semmoinen tuntuma, että siellä on ollut hyvinkin vahva se sellainen tietynlainen parantamis tai parantumisenergia, eheyttämisenergia, niin niitä koen sitten, mutta eihän ne ole mikään sellaisia, että niin kuin, hei, tässä on nämä todisteet. Aivan, aivan. Mutta se on se sisäinen tieto ja sydämen Tunnetieto. tieto. Se on. Joo, mutta mä näen sen sillä lailla myöskin sitten, että kun me sieltä lähteestä
erkaannutaan. Me tullaan semmoisena säteenä sieltä ja että säteessä tai miten se nyt sitten onkaan, mutta että me tullaan niin, niin tota, me tullaan, no nyt jos ajatellaan lineaarisena aikana, niin me tullaan niin kuin eri reittejä, ihan niin kuin vaikka mä täältä himasta ajaisin tuonne Tampereelle, niin mä voin kulkea useampaa reittiä. Aivan. Niin, niin samalla tavalla me voidaan siellä täällä, niin kuin, täällä kosmoksen suunnalla, niin me voidaan myöskin kulkea tuon kautta, tuon kautta, tuon kautta. No niin, onko se nyt sitten sitä kulkemista vai onko se niin, että sillä tulee tietoisemmaksi jossain tietyssä ulottuvuudessa tai tietynlaisessa ympäristössä ja onkin yhtä aikaa kaikkialla, mutta sitten se tiedostaminen on enemmän siellä jossain ja joskus jossain muualla. Aivan. Mun mieleni on hiukan monimutkainen tässä asiassa. Ei mitään, se on hyvä, että laittaa raksuttaa nyt, kun kuuntelee. Mutta miten sä koit? No, mä lähden siitä, että lapsena mä muistan, että mä koin aivan suunnatonta lohtua katsellessani tähtitaivasta. Jotenkin se oli mulle niin kuin jotain niin ihanaa ja maagista. Ja joku semmoinen selittämätön kaipaus ja ikävä tuli aina lapsena, kun katsoi sinne tähtiin. Ja mä kyllä lapsena aloin näkemään jo jonkinlaisia unia liittyen avaruusolioihin ja UFO tämmöisiin abduktiotilanteisiin, mutta mä koin ne silloin pelottavana. Ja näin aina jotain lentäviä valoja taivaalla. Mulle sanottiin, että no satelliitteja ne siellä on. Mutta jotenkin sitten ne jäi vuosikausiksi ja ne oli myös pelottavia. Ne, jotenkin mulle ne unet, niin mä olin myös hyvillä, niin ne loppu. Mutta sitten ne selkeästi aikuis siellä lähti uudestaan. Tuli niin kuin nämä unet liittyen tämmöiseen, että mut viedään jonnekin alukselle ja tapaan siellä olentoja. Ja sitä myöten mä aloin taas niin kuin näkemään taivaalla näitä valoja ja omituisia UFO-kokemuksia. Ja rationaalinen mielihän sitä totta kai yritti selittää, että ne nyt on niitä satelliitteja, vaikka ne kulki siellä omituisesti tai välkky omituisissa väreissä. Mutta ihan selkeästi siinä vaiheessa, kun se mun henkinen herääminen alkoi ihan kunnolla ottaa tuulta alleen, niin ne tuntui, että ne unet alkoi lisääntymään ihan selkeästi. Ne rupesi olemaan todella todentuntuisia, semmoisia niin kuin selkounia. Mä muistan ne tilanteet hyvin ja sitten niistä se pelko hävisi. Alkoi pelko karisemaan ja sitten mä muistan, että mulla alkoi olla niitä, ja mulla siis yleisesti ne on juuri unessa tapahtuvia tai hyvin syvässä meditaatiossa tapahtuvia ne kohtaamiset näiden tähtiolentojen kanssa, mutta niissä alkoi se pelko häviämään täysin, ja sitten mulla alkoi tulla se olo, että mä oon niin kun tyyppien kanssa, jotka on mulle hyvin rakkaita ja tuttuja ja tärkeitä, niin kun avaruusperheenä aloin heitä kuttumaan, ja sitten mulle tosiaan se Sirius on Nyt. jostain syystä se läheisin ja tärkein, ja jotenkin on tullut se varmistus, se tunne siitä, että se on se koti. Ja mä halusin, täällä on tämmöinen mun 10 vuotta sitten tekemä piirustus, missä mä oon ehkä nyt inhimillistänyt näitä olentoja, mutta täällä on tämmöiset mun katselmukset siitä, että mitä se, ne siriuslaiset on, mitä mä oon kohdannut, että heillä on yleensä aina tämä pitkä kallo, kuten Aivan. on tänne. Ja semmoinen jännä turkoosin sininen hohtava iho, mutta on se isot silmät yleensä, mikä on niin kuin tämmöinen perinteinen klassinen näkemys siitä, että miltä ne avaruusoliot näyttää, mutta se on se pitkä kallo heillä. Okay. Ja se on jännä, että mä lapsenakin piirsin monesti hahmoille pitkä kallo ja mulla oli semmoinen olo, että mulla pitäisi olla tämmöinen pitkä joku täällä, että se Sulla on puuttuu. tuolla tukkaa, niin sä voit tehdä sit tukasta Joo, turpaani pitäisi tänne vetää, niin tulee sellainen kotoinen olo. Mutta jostain syystä ne Sirius-kohtaamiset on ollut merkityksellisiä. Mutta nyt mä haluan tässä yksittäinen, yksi tämmöinen vahva uni,
joka liittyy juuri arcturuslaisiin. Ja se tapahtui 2015 ja se oli ihana kohtaaminen. Mä muistan, että se uni alkaa sillä, että kaksi tämmöistä todella suurta olentoa, siis ne oli sellaisia pitkiä, isoja ne olennot ja isot silmät ja mulla alkoi sydän takomaan, mulla alkoi pelottaa. Niin siinä vaiheessa yhtäkkiä he ottivat kahden tämmöisen vanhan naisen, ihmisnaisen muodon nämä olennot. Ja he telepaattisesti keskustelivat mulle, niin kuin yleensä aina unissa nämä tapahtuu nämä telepatian kautta nämä keskustelut, niin nämä naiset pyysivät anteeksi multa ja miten he ilmaisivat sittenkin näin, että olemme todella pahoilla, että meidän ei ollut tarkoitus säikäyttää sinua, mutta emme ymmärtäneet, että ekoosi on vielä niin takertunut estetiikan käsitteeseen, missä erilaisuus voi pelottaa sinua noin paljon, että heillä ei ollut todellakaan mikään ajatus säikäyttää minua. Mutta sen yön aikana kävin todella mielenkiintoisen keskustelun näiden kahden olennon kanssa. Siihen liittyy muun muassa tämmöinen, että he auttavat minua muistaa erään vanhaan menneen elämän, mistä piti karmaa puhdistaa, mutta sitten me ruvettiin keskustelemaan tästä kollektiivisesta ylösnousemuksesta, tästä tietoisuuden muutoksesta ja mullistuksesta ja näistä energioiden muutoksista, mitä maassa tapahtuu tällä hetkellä ja meidän koko tässä galaksissa. Se ei ole pelkästään maassa tapahtuva muutos, vaan se tapahtuu koko meidän tässä galaksissa. Mutta että he just kertovat sitä, 2015, että nämä tähtiyhteydet tulee lisääntymään koko ajan ihmisillä entisestään ja henkinen herääminen rupeaa olemaan tsunamin kaltainen aalto, että yksilöt herää nopeammin ja sitä myöten, mitä henkilö herää, niin hänellä alkaa aukeamaan nämä yhteydet, tähtiyhteydet toisiin olentoihin, mutta myös siihen muistoihin niistä omista tähtielämistä. Ja he kertovat, että se menee käsi kädessä, se tietoisuuden muutos ja kollektiivinen ylösnousemus tarkoittaa myös sitä, että ihmiskunnasta on tulossa galaktinen tämmöinen rotu myös, joka alkaa hyväksymään ja myöntämään sen, että me emme ole ainut olevainen täällä maailmassa, vaan että meillä on tämmöinen tähtiperhe koko meidän galaksissa ja universumissa. Ja kun se tietoisuus nousee, niin ne yhteydet alkaa myös lisääntymään. Mutta he sanoivat näin, että se ei ole mikään tämmöinen asia, joka räväytetään ihmisille siellä uutisissa, että nyt niitä avaruusolioita onkin olemassa, vaan he kertovat, että tämä on tämmöinen, että kun ihminen, jokainen yksilö, kun nousee se värähtely, niin se tapahtuu heidän henkilökohtaisessa elämässä, se ymmärrys ja hyväksyminen niistä tähtiyhteyksistä, koska he alkavat saada itse niitä tähtiyhteyksiä. Ja saa nähdä, tässä on enää 2 vuotta aikaa, mutta 2015 nämä olennot sanoi mulle, että vuoteen 2025 mennessä on jo yleisesti hyväksytty fakta suuremmassa osassa kollektiivia siitä, että ihminen ei ole yksin tässä universumissa. Ja vielä sen verran tästä keskustelusta haluan sanoa, että he antoivat semmoisia selkeitä neuvoja myös siitä, että kuinka nostaa sitä omaa värähtelyään. Että kuinka vahvistaa sitä yhteyttä heihin, koska he sanovat, että mitä enemmän värähtelee korkeammalla valossa, niin sitä helpompi heihin ottaa yhteyttä, koska heille on hyvin haastavaa tuoda heidän värähtely alas. Sen takia me nähdään vain välähdyksiä heistä tässä 3D-tasossa, että se on meidän tehtävä nostaa meidän värähtelyä sinne heidän tasolle, jotta me saadaan ne yhteydet. Ja he sanovat, että ennen kaikkea oma keho on temppeli, eli oman kehon hyvinvointi. Juuren maassa kiinni pitäminen on myös merkityksellistä sille, että meillä nousee nämä meidän yläsakrat niin sanotusti. Eli meidän pitäisi tämmöinen 3D-kehosta pitää huolta, jotta se meidän värähtely nousee sinne 5D:hen ja siitä yli, missä he ovat. He ovat siellä niin kuin 5D:stä ja siitä yli ne värähtelytaajuudet, missä he ovat. Ja he sanovat, että meidän pitäisi niin kuin pyrkiä siihen läsnäoloon nyt hetkeen.
siihen, että me saadaan se mieli tyynnyttymään siihen tsen-tilaan. Et siinä vaiheessa, kun meidän mieli on siellä menneisyydessä tai tulevaisuudessa, niin me ei olla läsnä tässä nyt hetkessä. Ja se nyt hetki on myös se avain saadakseen se 5D, löytääkseen se 5D. Ja myös sen niin kuin sydämen polkua seuraaminen, se eläminen sieltä sydäntietoisuudesta käsin. Ja ratkaisujen tekeminen sydäntietoisuudesta käsin on se ratkaisu siihen, että saadaan yhtä puhdas ravinto, oman kehon huolen pitäminen, sydämen polun seuraaminen. Näin yksinkertaisia lopulta. Niin. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen mun mielestäni sillä kokonaisuudessaan todellakin, että et miten nämä näyttäytyy ja sit se meidän, meillä on tosiaan se meidän tehtävä on muistaa, että me ollaan kosmoksen, me ollaan niin kuin galaktisia, me ollaan universaaleja olentoja, että me ei olla pelkästään maatason olentoja. Ja sitten se meidän sieluominaisuus, mikä meissä on, et se on se meidän tietyllä tavalla se sellainen tietynlainen portti, Kyllä. tämmöinen meidän, mikä se onkaan sitten tämmöinen putki sinne jonnekin muihin ulottuvuuksiin. Mä oon nyt viime aikoina tosi paljon tutkinut ja kuunnellut ja katsellut ja lukenut ihan tätä meidän anatomiaa ja niin kuin aivojen juttua. Teinkin tuosta selkäydinnestehommasta semmoisen pienen videon pläjäyksen, tai ei se ollut ihan pieni, oliko se melkein tunnin. Oli erittäin En mielenkiintoinen. saanut sitä pienempään menemään, mä yritin sitä kyllä saada, mutta nyt sitten on lisää tullut tuossa noin niin, näitä fyysikkoja, jotka ovat henkisesti heränneitä ja he tunnustavat sielun olemassaolon ja niin kuin hengen todellisuuden ja toteavat, että fysiikassa ja tieteessäkään ei päästä eteenpäin ennen kuin nämä tieteilijät tunnustaa sen sielun olemassaolon. Ja nyt sitten tästä meidän taajuusnoususta, niin yksi tuossa, tämä on nyt mulla itselläni vielä työn alla tämä asia, ja mun on tarkoitus yhden tämmöisen sähköstä ja tämmöisestä tietoisen henkilön niin kun, kanssa jutella aiheesta, mutta joka tapauksessa niin tässä niin kuin tietyt fyysikot niin ne puhuvat semmoisesta, että me, niin kuin, miten me luodaan, niin me ikään kuin kun me käännytään sinne sisäänpäin, niin se sitten ikään kuin, niin kuin implode, niin kuin räjähtää ja kääntyykin sitten niin kuin inside out. Ja sitten tämä niin kuin puhdas oikeanlainen niin kuin on tämmöinen kohoaminen tai mikä ikinä se sitten, miksi sitä nimittäiskään, niin se tässä nyt kirjoitin tänä aamuna itse asiassa aiheesta ihan vaan, mutta se on vielä vähän jäsentäytymätön, mutta joka tapauksessa niin puhutaan harmoniksi, eli harmoniasta, eli meidän aivoaaltojen harmoniasta, alfa, beta, teta ja gamma, ja nämä, niin kuinka ne niin kuin ovat harmoniassa ja kuinka niiden täytyy olla harmoniassa, että me voidaan kohota. Jos ne tulee niin kuin sillä, että ne niin kuin collide, niin kuin, mikä se on, niin kuin romahtaa tai niin kuin risteää ne aivoaallot, niin silloin se menee niin kuin, se on niin kuin tuhoavaa. Ja sitten kun me saadaan ne pysymään harmoniassa niin kuin koko se juttu, niin sitten meillä on, ja sitten he puhuvat tästä golden ratio, mikä se sitten on, kultainen sääntö vai mikä se on suomeksi nyt sitten. Kultainen leikkaus tulee mulle Joo, kuvataan. kultainen, joo, kyllä, koska siinä on niin kuin se kuinka se tulee, niin kuin se semmoinen simpukkamainen se, Aivan. kuinka Logaritminen se. spiraali, eli Joo, ja siinä niin kun he puhuvat semmoista kahden, tämä. aivan just joo, sulla on hyvin havainnollistuttuna Joo, mulla siinä. on havainnollistumista kädestä. Joo, no joka tapauksessa, niin että siinä on niin kun kaksi oktaavia, joiden kuuluisi niin kun sitten mennä harmoniassa.
Ja Aivan. silloin meillä on se pääsy sinne niin kuin vähän korkeampiin taajuuksiin tai siihen, he eivät ihan tätä 5D-ajatusta sellaisenaan ajattele, vaan se oli niin kuin, että sen tarkoitus on, että meillä on tämä kyky tähän tietoiseen unen näkemiseen ja sitten unen, niin kuin, mä en tiedä miten tämä käännettäisi ees, että you can access the dream spell. Eli jotenkin niin kuin unen kautta luomiseen mä niin kuin ajatteleisin jotenkin tämän. Ja sitten se, että sit siinä vaiheessa meillä olisi mahdollisuus viedä muistot kuoleman läpi. Okei, Eli aivan. siinä olisi niin kuin sellainen, mitä nämä on. Ja meidän pyrkimys löytää se harmonia ja aivoaaltojen harmonia, niin olisi tarpeellista, että me niin kuin päästään siihen tilaan. Ja sitten he puhuvat myöskin tämmöistä bliss factor, eli autuustekijästä. Et silloin kun meillä on semmoisia autuustiloja, niin kun, jos nyt kun ajattelen sitä aivonestettä ja sitten sitä DMT:tä, serotoniinia meidän kehossa, niin nehän niin kun tavallaan luo meille niitä autuustiloja. Aivan, aivan. Voiko Ja silloin vähän puhua niin kuin puhutaan joo, samadhi-tilasta? joo, varmaan on vähän samanlainen ajatus, ja kun samadhi on kuitenkin se hyvin vahva tämmöinen läsnäolon tila tai meditatiivinen tila, nirvana on sitten taas taitaa olla tämä, mikä se nyt sitten on, onko se kuolema yhteydessä oleva vai miten ne määrittelee niitä, mä en nyt muista niitä, mutta joka tapauksessa niin tämä on ollut mielenkiintoinen sillä tavalla ajatella, että niin, että silloin kun meillä on niitä kohonneita olotiloja tai semmoisia muuntuneita olotiloja, joissa me koetaan semmoista tosi hyvää oloa, niin silloin meillä on pääsy tämmöisiin korkeampiin värähteisiin. Kyllä, ja silloin ne yhteydetkin selkeästi aukeaa. Kyllä mä oon huomannut sen, että kun koen niitä oloja, että on se oma värähtely korkealla, onko ne aivoaallot silloin just siinä hyvässä harmoniassa, niin silloin ihan selkeästi huomaan, että nämä yhteydenotot lisääntyy näistä tähtikansoista. Ja samoin ne omat kokemukset juurikin vaikka unessa, että mä voin tietoisesti myös itse ottaa heihin yhteyttä. Joo, ja ilmeisesti se on niin kuin helpompaa sitten meille myöskin, jos me ollaan tuolla luonnonhelmassa, koska siellä meillä ei ole sellaisia häiritseviä energioita, ja luonto, puut ne, ja sitten se maa perä, niin ne kuitenkin niin kuin ne maadottaa ja sitten ne puhdistaa sitä meidän, mitä ikinä onkaan. Ja sitten luonnon materiaaleista olevat rakennukset. Että jos on semmoisia metallihäkkyröitä, niin ne voi olla, että ne estää vähän sitä kontaktia. Ja ehkä jopa kontaktia sen sielun ja sen ihmisen niin kuin omien kerrosten välilläkin. Electrosmog, eli tämmöinen sähkösaaste, mistä he puhuvat, niin on haitallista meille. Mutta tähän unen kautta, siis mullahan on kanssa näistä meidän avaruussiskoista ja veljistä, niin useissakin unissa on ollut näitä tämmöisiä, mutta sitten ne on ollut jopa humoristisia suorastaan välillä. Ihana. Mä näin joskus semmoisen unen, että mun kotitalon sivulle laskeutui semmoinen alus. Ja sitten kun se oli laskeutunut, mä olin siellä pihalla jossain mun veljien kanssa, mulla on 3 veljeä, eli meitä oli 4. Niin se, sitten kun se oli laskeutunut, niin sieltä tuli semmoinen ovi, ja sieltä sitten rupesi pomppimaan semmoisia, mulla on semmoiset katkaistut neulepuikot, lapsena sain semmoiset katkaistut neulepuikot, että on helpompi pienten käsien neuloa. Niin, ja siinä on sitten taivutettu se pää sillä lailla, että se niin kuin on vähän koukussa tälleen näin. Aivan. Niin se neulepuikoissa, niin sieltä pomppi semmoisia niiden neulepuikkojen näköisiä otuksia. Okei, mielenkiintoista. Ja ne pomppi siihen pihalle meidän luokse, niitä oli 4.
Ja kun ne oli meidän edessä, niin niistä tuli sitten meidän näköisiä. Niille vaan kävi semmoinen pieni vahinko. Ne ei osannut laskea varmaankaan, mutta niille tuli 4 kättä jokaiselle, kun meillä oli 2 kättä. Ai tuo nyt Eli niillä oli kuulostaa niinku ihan... tällainen ylimääräiset kädet. Joo, aivan. Ja sen muistan vaan, että siinä niinku jotenkin keskusteltiin, minä en enää muista siitä niin aikaa, varmaan 20 vuotta, mutta joka tapauksessa niin jostain siinä keskusteltiin ja niinku jostain yhteistyöstä tai jostain tämmöisestä näin. Ja sitten piilotettiin jotain jonnekin maan alle, joku semmoinen levy. Että mä en tiedä, mitä siinä oli siinä levyssä, mutta se piilotettiin sinne niiden avaruussiskojen ja veljien kanssa. En mä tiedä, mitä ne oli. Ne ole puikot. Oletko käynyt koskaan katsoa sitä paikkaa, mihin te otitte sen levy, että mitä sieltä No löytyy? itse asiassa se on sen, missä mä oon kasvanut, niin navetan tai niin kuin heinäladon lattian alla. Mutta mä muistelen, että siinä on betonia siinä lattiassa, että mä en tiedä, sitä ei niin vaan kaivella. Aivan. Mut se oli vähän sellainen CD-levyn näköinen juttu. Joo. Että mä en muista, oliko silloin jo CD-levyjä olemassa vai missä vaiheessa ne tuli. No, ei se väliä, mutta joka tapauksessa niin musta se oli hyvin humoristinen. Se niin kuin tuppasi naurattaa siinä unessa, kun ne tyypit oli tosiaan, kun ne tuli siihen, ja sitten kun ne ei hoksannut, että meillä on vain 2 kättä eikä 4 kättä, niin tai ehkä ne teki sen tarkoituksella sit siinä unessa, että ne niin kuin... Joo, ja kyllä mäkin olen, mulla on ollut kokemus, että monet näistä kohtaamisista näiden olentojen kanssa, että he ovat hyvin huumorintajuisia, he ovat hyvin nauravaisia, ja ennen kaikkea ne on ollut tosi positiivisia, voimaannuttavia nämä erilaiset kohtaamiset. Mutta sitten mä haluan kysyä, onko sulla ollut mitään negatiivisia kokemuksia? Mä en oikein niin kuin sano, että negatiivisia varsinaisesti. Mulla on ollut semmoisia tuntemuksia, että mua niin kuin tutkitaan, tarkkaillaan. No, tämähän voi olla tietysti mielenvikaisuuttakin. Mutta siis se, sellainen, että kun tietyillä roduilla vallankin siellä ja kansoilla, niin ei ne kaikki ole ikäviä ja ilkeyttään tee jotain juttuja, vaan ne niin kuin tarkkailee, ne ei tajua. Ne tarkkailee, ne katsoo, mikä tuohon, kun siihen tökätään tai sitä pistetään tai tuupitaan, niin kuin siihen sattuu tai jotain muuta. Niin ne katsoo niin kuin sillain, niin kuin, vähän niin kuin, että mitä tuossa oikein tapahtuu. Eli kaikilla niillä kansoilla ei ole samanlainen tuntoaisti, eikä niillä ole niin kuin se samanlaiset reaktiot. Että mehän inhimillistetään kaikki täällä hirveän helposti. Niin he ovat vaan niin kuin puhtaasti... Ehkä niin kuin osa näistä porukoista ainakin, niin ne on vaan uteliaita. Tai ne haluaa tutkia. Ja he tekevät erilaisia juttuja, mikä ikään kuin saisi meissä reaktioita aikaan, joten he pystyvät silloin tutkimaan meidän reaktioita. Niin nehän ei kaikki kokemukset aina ole välttämättä niin kauhean miellyttäviäkään. Joo, kun mä muistan etenkin tuossa... Olikohan 90-luvulle asti, olisiko ollut jopa sieltä ihan 50-luvulta, kun on ollut nämä Roosevelin tapahtumat, niin paljonhan niitä raportoitiin ympäri maailmaa hyvin negatiivisia tämmöisiä abduktiokokemuksia, missä ihmiset on kokenut suoraa pelkoa ja terroria näistä. Mutta itsellä ei ole koskaan ollut tämmöistä kokemusta henkkohtaisesti. No mä oon paljon nuorempikin, mennyt. Elänyt vielä 50-luvulla ja on syntynyt vasta 80-luvulla. Mutta mitä sä oot sitten mieltä näistä, että onko niiden takana joku government vai mitä nämä vois olla sitten nämä negatiiviset kokemukset, mitä monilla on ollut? Mä uskoisin, että siis tämä on ihan uskomus. Eli en voi
todentaa asiaa. Paljon löytyy dokumentteja esimerkiksi siitä Roswellin tapahtumasta ja niin kuin monista muistakin löytyy dokumentteja, kuvia ja videopätkää ja semmoistakin löytyy jo siltä ajalta, kun on kuvattu niin näistä tämmöistä erilaisista asioista. Et mä uskoisin, että täällä on sekä maanpäällisten hallintojen järjestämiä juttuja, että sitten on myöskin näitä monentasoisia vierailijoita. Ja niin. Siellä on todennäköisesti mahdollisuus todellakin niin kuin aika laajaan kirjoon monenlaista porukkaa. Ja mä en tiedä sit, mistä on kysymys, että jotkut tapaavat tietyn tyyppistä porukkaa ja toiset toisen tyyppistä, että onko se siitä värähtelytaajuudesta, elämän tehtävästä vai mistä on kysymys sitten. Aivan. Jos nyt ajatellaan, että tosiaankin toisilla tuntuu olevan esimerkiksi niin kuin hyvinkin pelokas ja tämmöinen vähän jopa katkeruutta tai jotain tämmöistä näin, niin nehän on aika matalia värähteitä. Niissä taajuudet on aika alhaalla. Niin sellainenhan ei tietenkään pysty sitten niin helposti edes havaitsemaan eikä kokemaan niitä. Ja mä en tiedä, pystyykö niin kuin tietyt ryhmät edes lähestymään sellaista ihmistä. Ihan niin kuin sä sanoit, että sua opetettiin siellä sun unessa. Että heidän on vaikea tuoda se heidän värähtelytaajuutensa tänne meidän tasolle. Kyllä. Ja siinä varmastikin voi tapahtua sitten heille jotain ikävää, joten eihän he halua ehdoin tahdoin niin kuin vahingoittaa itteensä siinä, missä ne ehkä ei halua vahingoittaa tätä meidän maanpäällistä olemista, mutta on taatusti sellaisia tahoja, jotka myös voi olla ikäviä. Esimerkiksi mulla on tämmöinen kokemus, en sano, että henkilökohtainen kokemus negatiivisista entiteeteistä, mutta mulla on ollut kokemus ja havainto. Olen huomannut, että jos ihminen on, jos hänellä on esimerkiksi tosi paljon mielenterveysongelmia tai vakavia vaikka päihdeongelmia, niin olen pari kertaa nähnyt, kun tässä ihmisessä roikkuu tämmöinen harmaa olento, eli mikä me stereotyyppisesti nähdään tämmöinen pieni, harmaa, isosilmäinen olento. Ja se kokemus on siitä, että se olento ei ole negatiivinen, vaan siitä tulee semmoinen olo, että se on sieluton. Että se on kuin robotti, semmoinen koneenmainen taajuus. Ja mä oon niin kuin ollut pari kertaa, on havainnut, että ihminen just, jolla on paljon negatiivista värähtelyä, matalalla värähtelee itse, niin siinä roikkuu tällainen robottikaltainen sieluton olento. Mikä sun ajatus on, että mitä se tekee siinä roikkuessaan? Hyvä kysymys. Mä en tiedä, siis sitä just, mä en osaa sanoa, onko tämä olento, joka on vetänyt sen ihmisen energiat matalalle, vai onko se ihminen omilla valinnoillaan antanut luvan vähän niin kuin tämmöiselle olennolle tulla olemaan siinä semmoisena energiasyöppönä. Se mulla on vähän sellainen olo, että se on niin kuin energiasyöppö siinä tilanteessa. Joo, no mulla on myös sellainen tunnelma, että nämä on sellaisia, jotka imuroisit sitä energiaa. Jaha, mulla taas tämä nettiyhteys täällä huutelee jotain. No niin. Marit, mä vähän lyhyesti pätkäsi äsken, huomasin. Joo, niin siis, että mulla on sellainen tosiaankin kokemus tai näkemys aiheesta, että nämä on tämmöisiä hyvinkin energiaa syöviä ja sitten taas mulla on itselläni semmoinen outo herkkyys niin kuin näihin erilaisiin, että alkoholi on ollut se, mitä mä oon käyttänyt joskus nuorempana, niin mä oon kokenut sen kyllä, että jos se on mennyt sillä tavalla, että mä oon ottanut vähän liikaa esimerkiksi, eli tulee tämä krapulatila, niin silloin mulle on tullut tämmöisiä useammankin kerran, mutta yhden kerran tosi pahasti tuli niin kuin sillä, että mä kuulin, joku sanoi minulle jotakin.
käski mun tehdä pahaa itselleni. No mä en tiedä, oliko siinä hengistä kysymys vai oliko jostain tämmöisistä muista roikkujista kysymys, mutta mä taistelin niitä vastaan sitten siinä monta tuntia sinä päivänä, kunnekas se alkoi häipymään se, mikä onkaan. No siinähän tietysti, kun jos me päihteitä käytetään, niin meillä niin kun, se rikkoo meidän auraa, se rikkoo meidän harmoniaa. Eli sitten meidän esimerkiksi meidän energiakeskukset, ne menee epätasapainoon. Ja silloin meillä tulee niin kuin tavallaan ikään kuin, voisi sanoa, että aukkoja auraan. Niitähän on näillä jollain kirjan menetelmällä kuvattukin niitä, että kuinka tulee niin kuin semmoisia aivan. ikään kuin lovia siihen terveysauraan. Niin sellaisiin tilanteisiin varmaan on helppo päästäkin sitten näiden. Näistähän on näistä harmaista nyt useammankin kuullut puhuvan tuolla, että ne on niinku vähän niin kuin beehive, että ne on niinku mehiläisiä, työmehiläisiä, että se kuningatar on jossain siellä jossain, ja nämä tämmöiset pienet harmaat, niin ne on sitten niitä semmoisia mehiläisiä, jotka kerää sitä mettä sille kuningattarelle. Aivan, Niin, aivan. niin siinä mielessä voisi ajatella, että jos ne olisi vaikka sen tyyppisiä, niin silloin se voisi olla, että ne tosiaan imuroi tätä meidän energiaa, elinvoimaa täältä. Ja Mutta kun ne on sieluttomia, niin silloinhan se, niin kun, niiden täytyy saada se siltä sielulliselta, ei ne saa sitä sieluttomalta. Aivan. Mutta se juuri, että no, mulla ei ole kuin se pari kokemusta näistä harmaista, mutta siihen on aina liittynyt juuri tämmöinen henkilö, jolla on itsellään menee huonosti elämässä. Eli on juuri päihteet tai vakavat mielenterveysongelmat siinä taustalla. Ja muutenkin elämäntavat ihan retuperällä, että kun just vaikka verrattuna niihin kohtaamiseen sinne arktolaisten kanssa, kun he sanovat, että jos haluaa nostaa sitä värähtelyä, niin täytyy myös osata pitää huolta itsestään kokonaisvaltaisesti sekä Joo. kehosta että siitä sielusta ja tunteista, mielestä, Joo. hengestä. Mä muistan semmoisen elokuvaa, kolmannen asteen yhteysköhän se oli vai joku tällainen vanha leffa, jossa oli semmoinen joku vuori, joku sai pakkomielteen siitä ja Joo, sitten muistan sinne tämän. tulikin sinne vuoren sisään sit se iso alus lopussa. Joo, mulla alkoi soimaan päässä. Siinä oli se Di, di, semmoinen joku di, musiikki. di, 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 Joo. di. Ja siinä oli se keltainen, sininen, punainen, ei kun keltainen, sininen, vihreä, muistanko oikein? Joku tämmöinen, se joku soitti, ja kun se alkoi se soittaminen ja se keskustelu sen niiden valojen ja sen äänten kanssa, niin siis mä niin kuin, nyttenkin kun mä puhun, niin mulla menee ihan kylmät väreet pitkin ja poikin, että ja mä liitän itse asiassa sen soiton jotenkin siihen, mitä mä näin silloin lapsena tai ne jotkut. Aivan, aivan. Et koska siinä on ne samat värit tavallaan, jos en väärin muista. Mutta joka tapauksessa niin kun se alkoi se soittaminen ja se väri semmoinen, niin ne oli niin kun selkeitä semmoisia tavallaan, että sillä tavalla niin kun se kooditetaan, se tulee niin kun koodeina tämä viestintä. Ja se täytyy muuttaa sitten niin kun, tavallaan, että siinä on semmoinen translatori, kääntäjä, joka kääntää, muuntaa sen meidän ymmärrettävään muotoon, mutta kun se oli se valo- ja äänishow siinä, niin silloin mä niin kuin se on kotijoukkoja. Joo, aivan ihana. No tulee tämmöisestä koodikielestä just esimerkkinä mieleen vaikka nämä viljapeltokuviot, Joo. mitä löydetään, ja niissähän on, nehän on tosi niin kuin nerokkaita, viisaita viestejä. Se on pyhää geometriaa ja Joo. mitä kaikkea löytykään. Että Joo, ja sitten niistä mä oon nähnyt ainakin sellaisia kuvioita, joissa se on niin kuin tämmöisellä 3D-mallinnoksella, vai millä se nyt sitten on tehty, niin kuin hologrammin tämmöisellä jutulla, niin tehty niin kuin nostettu tavallaan moni, että kun se on siinä 2D-nä tavallaan siinä viljapellossa, niin se on nostettu semmoiseksi moniulotteiseksi kuvioksi, niin nehän on aika mielettömiä ne kuviot, mitä siellä on kyllä. sillä tavalla. Ja ainakin tuommoinen kuin Thrive,
THRIVE, vai oliko se shift, vai oliko se shift drive, vai mitenpähän se mahtoi mennä. Niin oli joku, että joku oikein dokumentti siitä, että ne oli tehnyt paljonkin, mutta mä en nyt löydä sitä, tai ole löytänyt sitä, vai oliko niin, että se on maksumuurin takana tai jotain. Mutta keskustelin näistä itse asiassa niin yhden Coloradossa asuvan tämmöisen tiedemiehen kanssa, kun hän oli tähän pyhään geometriaan kovasti innostunut, niin hän sitä sanoi just, tai hänen kanssa keskustellessa, kun minä sitten kysyin, että voisiko olla niin, että se on niin kuin se värähtelytaajuus, että se on niin kuin tavallaan se ääni, joka on kuitenkin niin korkea, että me ei kuulla sitä, mikä tekee sen. Ja se vaan tuumasi, että voisi olla, että jos nyt ajatellaan, että aluksi oli tämä sana ja tulkoon valkeus ja näin poispäin. Elikkä, ja ne mun omat valokokemukset, miten ne on mennyt, niin se on niin kuin se ääni tavallaan on se luova prinsiippi siellä. Aivan. Ja se on se harmonisoiva. Sä laulat kurkkulaulua ja laulat muutakin laulua. No mä ääntelen, mä en ole laulaja. Niin, mutta sutta sä osaat yläääni Joo. laulantaa osaat tehdä, se on hieno kuulostaa. Joo, ja mä koen, että se on sitä harmonisointia. Ja siitähän puhutaan harmoniksi. Eli että se on niin kuin se harmoninen ääni sitten. Ja siitä on monet noista opettajista sanonut myöskin, että se ikään kuin menee se yläääni niin sinne henkiselle tasolle tai niin kuin henkisemmälle tasolle kuin mitä se perusääni. Kyllä. Ja sitten mulle tulee mieleen sekin, että siitähän sanotaan, että avaruudessa esimerkiksi, että siellä on se om-ääni. Että se om on se koko. Hamingi, Niin. omma. Eli se on se niin kuin olemassaolon ääni, millä luotiin niin kuin just, että ensin oli sana. Joo. Joo, no toi on mielenkiintoinen. Mullahan on siis korvat tinnittanut ainakin teini-iästä lähtien. En muista, missä vaiheessa se sitten alkoi, mutta jossain vaiheessa rupesin kiinnittää huomioon siihen silloin. Olisiko ollut sitten jo varhaisteininä vai missä kohtaa se sitten alkoi, mutta sitten kun monille on vaikea paikka se korvien tinnitus, sehän on semmoinen sinfoniaorkesteri. Joo. Et mulla se ei ole huminaa eikä semmoista tulenlieskoja, paitsi silloin, jos mä syön liikaa. Ja silloin mulla Okei. tulee tulenlieskat, niin kuin tulenhuminat korviin, Joo. mutta normaalisti niin ne on niin kuin eri korkuisia ääniä. Ja hyvin, hyvin korkeita niitä semmoisia high pitch juttuja. Ja sitten on eri tämmöisten ihmisten kanssa jutellut tästä ja sitten joidenkin näiden henkisten opettajien kanssa, niin sitten joku sanoi, että ne ovat vaan kosmoksen ääniä sinun korvissasi. Ei nautin niistä. No se on varmaan helpompi sanottu kuin tehty. Mä tiedän henkilökohtaisesti tämmöisen tyypin, joka aivotärähdyksen seurauksena jäänyt tinnitys päälle. Ja Joo. että se on nähtävästi aiheuttanut hänelle aika paljon ahdistustakin elämäänsä, Joo. jatkuva tinnitys. Joo, mä en siis oikeasti muista, että missä vaiheessa se niin kuin ihan tarkkaan alkoi, mutta jos jotenkin semmoinen mielikuva, että ikään kuin mä olisin kuullut sen aina, mutta Aivan. se aina on pitkä aika. Mutta mä jotenkin koen myös tämän äänijutun todellakin, että sillä on hirvittävän iso merkitys ja meidän pitäisi käyttää enemmän meidän ääntä kohottamaan niitä meidän värähtelyitä ja harmonisoimaan meidän värähtelyitä. Et jos ei mitään muuta, niin hyminää. Ja sitten näiden äänijuttujen kanssa me saadaan avattua itseämme sillä tavalla, että me myös havaitaan myös näitä meidän avaruussiskoja ja veljiä paremmin. Aivan. Jotenkin tämä meidän systeemi täällä on niin hassu, että ihmiset pelkää käyttää omaa ääntään. Tietysti se opetus, minkä mäkin koulussa sain, kansakoulussa, niin se todellakin lannisti pahasti.
Mutta onneksi mä en ole nyt sitten siitä niin hirveästi välittänyt. Mutta miten sitten, jos on jollekin ihmiselle tosi korkea kynnys, vaikka se lähtee sitä omaa ääntä käyttää, niin toimisiko myös vaikka just äänimaljat tai rummutus, että jos olisi joku ääni? Varmaan toimii, koska niillähän on tosi voimakas vaikutus. Ja jos ajatellaan, että monessakin perinteessä nämä tämmöiset soittimet, mitä niillä on niin kuin perinteissä, niin niiden tarkoitushan on jo parantaa ja avata tietoisuutta ja avata sitä siltaa sinne johonkin toisiin ulottuvuuksiin. Aivan. Niin ilman muuta nämä muutkin äänet toimii. Mä oon kokenut itse vaan sen, että ja nähnyt monella, että sen oman äänen kanssa on niin kuin kaikkein hedelmällisintä työskennellä. Ja sitten se ei, joskus joku, niin kuin sanotaan vaikka metalliset äänimaljat tai sitten joillekin kristalliset, niin ne saattaa olla niin vahvoja ääniä, että ne rikkoo suorastaan. Aivan. Niin se on sellainen, että siihen täytyy tutustua rauhassa, että onko se itselle oikeanlainen ja mikä soitin se olisi sitten. Mutta meillä on tämä oma soitin. Se Et meillä on on tämä. herkkä soitin, siinä se tulee se oma sielun Niin. ääni, kyllä. Joo. Ja sitten kun tsakroilla on jokaisella oma äänensä. Se ei niinkään ole korkeuteen kiinni, vaan se on siihen äänteeseen. Ja niissähän nyt sitten tietysti joogaperinteissä on omat juttunsa, mutta sitten tämmöinen universaali vokaaliäänet, niin ne voi niin kuin auttaa meitä. Ja kun me niitä käytetään ja tehdään ja ikään kuin harjataan sitä meidän chakraputkea siellä ja puhdistetaan sillä tekemisellä, kun käytetään sitä ääntä ja niitä tiettyjä äänteitä, niin ne niin kuin avaa sieltä niitä meidän lukkoja ja sitten myöskin auttaa poistamaan niitä epäpuhtauksia sieltä. Niin joo, mä niin kuin liputan tämän oman äänen käytön puolesta, mutta sitten mä rakastan rumpuja ja musta on ihanaa. Kongit on aivan mielettömän upeat, didgeridoo on ihan järjettömän upea. Että on paljon semmoisia soittimia, että mitkä voi kohottaa se, että kun eihän me kaikki ihmiset ei vastata samalla tavalla. Aivan. Kyllä me ollaan niin varmaan yksilöllisiä myös jokainen, että kenelle mikäkin toimii. Joo, ja toi ihan vaan niin kuin toi kurkkulaulu, mitä säkin teet, niin sehän on ihan mielettömän voimakas. Se on vähän niin kuin se didgeridoo. Kyllä, se niin kuin menee ja resonoi tuolla kehossa. Niin. Kaikkialle ja yleensä myös kuuntelijat sanoo samaa, että Joo. he myös Ja kuuntelevat. sitten kun me saadaan sen äänen avulla harmonisoitua, avattua itseämme, niin sitten meillä voi olla helpommin pääsy tämmöisiin muuntuneisiin tietoisuuden tiloihin. Sitten kun me ääntä käytetään, niin meillä häviää ne ylimääräiset ajatukset tosi nopeasti. Et se on huomattavan tehokasta siihen, että jos haluaa päästä semmoiseen ajattelemattomaan tilaan, Aivan, niinpä. niin onko se sitten ihan vain vokaaleita tai onko se jotain muita ääniä tai vaikka laulua tai resitointia tai jotain, mutta että kun sitä tekee, niin se kohottaa meidän värähtelytaajuutta ja se sitten tyhjentää meidän ylimääräiset ajatukset. Pelkästään sekin jo, että pääsisi huutaa metsään. Jos niin kuin, et yksin edes huutamaan patoutuvat itsestään ulos sinne metsään, niin sekin voi olla todella hiilaavaa ja eheyttävää. Joo, no niin, tämä on totta, joo. Tähän meidän tähän avaruuskansojen aiheeseen, niin sitten semmoinenkin uni tuossa, se oli varmaan joskus silloin 2015, mä kuuntelin, kun sä kerroit tuosta Joo. unesta, niin niihin tienoihin mä näin semmoisen unen, jossa minä ja monta muuta ihmistä oltiin ulkona ja siellä taivaan rannassa tai niin kuin taivaalla siellä meni semmoinen valtava laivue. Joo.
Siis se Vai? oli ihan loputon se laivue Kyllä. suurin piirtein, mikä meni. Ja Suomen vaakuna oli siellä keskellä. Aha, vautsi, mikä Ja onni. sitten kun se oli niin kuin tavallaan, kun se liikkui siellä se laivue kuitenkin, niin kuin, ja mä katsoin vaan, että siellä oli jotain armeijan niin kuin hävittäjiä tai jotain, jotka yrittivät niitä niin kuin vahingoittaa. Ja mä sitten vaan, että, niin, että eihän noilla pysty mitään tekemään näille avaruus tyypeille. Ja mutta sitten mä vaan siinä, niin kun, mä, että mitä tämä oikein on. Ja sitten mä rupesin vaan, niin kun mä puhkesin itkemään siinä sitten, että no lopultakin te olette tullut avuksi. Ja Onpa ihana, niin. joo, se oli tosi mielenkiintoinen. Ja sitten, että minkä takia se oli se vaakunakuva, eikä joku lippu. Sekin oli. Palo tulee Pohjolasta. Mutta se oli se leijona, jos ajatellaan, että leijona on valo. Olento. Se on niin kuin tulielementin eläin jotenkin. Joo, no mulle tulee tuosta taas yksi uni mieleen, minkä mä näin 2020 vuoden lopussa. Ja siinä lyhennän unen kerron, mutta siinä mä kohtasin tällaisia olentoja, jotka oli avaruus, oli jo leijonia. Ah. Eli ne oli leijonia ja avaruusolioita ja meitä oli ihmisiä siinä. Ja kaikki ihmiset muutti leijoniksi. Paitsi minä en muuttunut leijonaksi. Ja nämä olennot kertoivat, he esittelivät itsensä, he kertovat olevansa ryhmä Elohim. He käyttivät nimeä itsestään ryhmä Elohimina. Ja he kertovat meille kaikille ihmisille, jotka oli myös leijoniksi muuttunut, että nyt te tarvitsette leijonan rohkeuden puhua totta. Elää sydämen totuudesta. Että nyt alkaa haastavat ajat, missä teitä yritetään nujertaa. Mutta älkää antako ittenne murtua, että nyt te tarvitte niin kuin leijonan rohkeutta elää totuudenmukaisesti. Mikä minusta on aika hyvä kohta oli, kun miettii, että minkälaiset vuodet tässä nyt on takana olleet. Joo, ja mitä vielä ehkä edessäkin on, että Jep. mutta montako niitä oli? En muista, olisiko siinä ollut, kun he tulivat sellaiselle kivialttarille. Olisiko siinä ollut ehkä noin 7-8 No olentoa? kato, kun jos ajatellaan, että on niinku 7 pääsädettä, minkä olentoja meistä jokainen tavallaan on. Eli meillä on niin kuin joku tietty pääsäde, mikä se on se, sen sielun se varsinainen tehtävä. Niin toki tietysti persoonan säteet ja nämä, jos mennään sädeoppiin, mutta että jos ajatellaan näin, niin sitten siellä jokaisella näillä säteillä on oma Elohim. Aivan. Eli siellä on, ne on luoja jumalia tavallaan niin kuin sen tietyn Joo. oppisuunnan ajatuksen mukaan. Niin siinä mielessä mun mielestä aika mielenkiintoinen kuvio toi, että jos ne on ilmoittanut, että he ovat ryhmä Elohim. Joo, he käyttivät itsestään nimeä ryhmä Aivan. Elohim. Ja Joo, mä joo. muistan, että heillä oli sellainen, niin kuin, se oli jännä, että he olivat niin kuin, tämmöisiä myös klassisen avaruusolion näköisiä, mutta heillä oli jonkinlaiset vaatetukset ja he hohkivat. Se iho hohti tämmöistä niin kuin kultaista valoa, mutta heissä vähän niin kuin näkyy semmoisena hologrammina se leijona myös siinä. Että he olivat niin kuin, siinä oli nämä kaksi hahmoa päällekkäin. Ja sitten he leijonaksi muuttivat kaikki ihmiset. Aivan, joo. Tuli tästä sun Suomi-leijona avaruusoliounesta tänne sen Niin, aivan, mukaan. joo. Onpa mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. Mitenkä nämä nyt sitten nämä tämmöiset henkiset hierarkiat, jos nyt hierarkiana sitä puhutaan, vaan järjestystä ehkä niin kuin enemmänkin. Koska kaikkiallahan niin kuin periaatteessa täällä on kaaostakin, mutta että kaikki luominenhan tapahtuu järjestyksessä. Niin silloinhan siinä on tietynlainen hierarkia, että miten se tulee esille. Ja sitten se tosiaankin tämä tämmöinen, että jos tämmöinen ryhmä on ilmoittautunut sulle, että he on ja he on niin kuin auttamassa, opettamassa puhumaan totta ja pysymään siinä ilmiselvästi siinä lujasti siinä totuudessa, minkä tuntee oikeaksi. Mutta toki tietysti tämä meidän totuus, niin itsestäkin olen huomannut sen, että matkan varrella, kun tulee tietoa lisää ja kun ensi alkuun tulee joku pieni tieto ja sitten se avautuu vähän isommalle ja isommalle, niin sitten se niin kun,
tulee jotenkin sillä tavalla, että se voi näyttäytyä jopa suorastaan päinvastaiselta kuin mitä se alkuun oli. Aivan. Että sehän niin riippuu siitä, että katonko mä mistä, tai mistä suunnasta mä katon sitä asiaa. Mutta joo, tää, unet on näyttänyt paljon kaiken näköistä. Ja siniset olennot. Mä ehkä tosiaankin voisi olla sillä, että se Pleiadit on se mun tutumpi joukko, oliko ne sitten niitä seulasia vai mitä, mutta... Joo, monethan kertoo näistä leijadilaisista, että he ovat tämmöisiä viikinkien näköisiä, että ketkä ovat kohdanneet heitä, että hyvin ihmisen kaltaisia, mutta isoja ja vaaleat, niin blondia, ellei ihan valkoiset hiukset. Ja Just. monet on kertonut tällaista näistä. No, mä oon muuttumassa sitten, kun minulla alkaa olla valkoiseksi menee nämä hiukset. No joo, mutta hei, kuule, mulla on tää tämmönen, mä sullekin laitoin tässä kertaalleen tämän, kun olikohan tämä viime vai edellistalvena, kun mä tämmöisen jonkun videon, se vaan tuli mulle eteen ja sitten siellä oli niinku siitä, että mitenkä täällä maapallolla on nämä veriryhmät esimerkiksi Joo. syntynyt. Tämä on ihan Niin, mielenkiintoinen aihe kanssa. joo, en tiedä onko tämä totta vai tarua, mutta voisi olla tottakin. Onko ainakin teoria? Niin, on ainakin teoriana, joo. Ja mä pikkusen lunttaan tässä näin tästä mun, minkä mä kirjoitin siitä. Mä en enää löydä sitä nimittäin, sitä dokumenttia mistään. Että, niin näille joskus käy. No niin, mutta että pleiadilaisilla veriryhmä on A+. Ja vasen aivopuolisko. Siriuslaisilla veriryhmä olisi B+. Ja oikea aivopuolisko. Ja sitten nämä siriuslainen ja pleiadilainen ovat ikään kuin yhdistäneet oman verensä maapallon O+, eli maapallon alkuperäiseen väestöön se olisi O+. Onko totta vai tarua, en tiedä, mutta se, että tänne olisi luotu nämä tämmöiset veriryhmät, nämä ABO-veriryhmät tällä tavalla. Ja tämä O+, niin se olisi niin kuin alun perin se Neandertalin ihmisenä tunnettu, se alkuperäinen ihminen täällä. Varmasti on ihmisiä, jotka ovat syntyneet tänne maapalloon, onko ne Neandertaleiksi tai joksikin muuksi, en mä sitä tiedä. Mä uskoisin, että eri aikakausina on tullut, niin kuin, että kun tässä siinä jälleen syntymän jaksossa puhuimme siitä, tänne tulleitakin on, jotka ovat suoraan tulleet tänne maapallolle, eikä monen mutkan kautta. No nyt sitten tästä, että näiden veriryhmien ominaisuuksista sitten liittyen myöskin tähän tai mitä nämä nyt sitten, onko nämä stelliumeja vai mitä nämä on nyt sitten, Sirius ja Pleiadit, mutta joka tapauksessa niin ne on ollut niitä plusmerkkisiä, nämä veriryhmät. Ja A+ on mieleltään tasapainossa, eli mieli, ajatukset ja myötätunto kuuluu siihen, ja se oli se pleiadilainen. B+ on henki ja hengen asiat tasapainossa. Ja sitten O+, niin se on sitten materiaalinen keho tasapainossa. Tai materiaalinen keho on se asiat. Eli A olisi niinku se mieli, B henki ja O materia. Ja sillä tavalla olisi tuotu tänne ja luotu tämmöinen infuusio sitten tänne meidän maapallon tasalle. Ja sitten nämä, kun se on tehty tämä yhdistelmä, niin se on auttanut sitten chakroja syntymään, eli niitä meidän energiakeskuksia syntymään kunnolla ja kehittymään. Miten sitten tämä miinusmerkki? No sitten tässä nyt sanottiin, että se on niin kuin drakonilaista, ja se on se RH-miinusmerkkinen. Ja se on pyrkinyt sekoittumaan ihmiseen
ja tuhoamaan Kristustietoisuuden meissä, eli sen korkeimman itsen tietoisuuden. Koska sellaisilla, joilla on Kristustietoisuus, niin niitä ei voi orjuuttaa sen mukaan. Ja sitten RH-miinusmerkkisiltä niin puuttuu herkemmin myötätuntoa, ja jota etenkin sanotaan plejadilaisissa olevan enemmän. Sitten taas niin kun, nämä RH-miinusmerkkiset, niin niillä voisi olla mieleltään enemmän niitä epätasapainoisia tiloja. Ja he voivat olla enemmän itsekkäitä. No, nämä stereotypiat ovat ikäviä, koska mä en oikein jaksa uskoa, että se kaikkeen pitää aina paikkansa, koska ainahan meillä jokainen kehittyy jossain kohtaa. No sitten sanottiin vielä niinkin, että tämmöinen ikävä verkko blokkasi 8. sfäärin portaalin pääsyn Orionilla. Ja 8. sfäärissä on akassiset aikakirjat. Ja niissä on nämä meidän inkarnaatioiden aikana kerätyt tiedot, joihin meidän pitäisi olla pääsy, mutta kun tuo blokkaus on tehty, niin maan ihmiset eivät pääse niihin muistoihin, eli ne häipyy sen takia meiltä. Ja sitten se voi olla, että me ei muisteta, että mitä me on ketä ja mitä me ollaan, mistä me ollaan tultu. Ja sitten se myöskin on voinut blokata meidän elinvoiman, eli kundaliinin virtaamisen, aivolisäkkeen ja käpylisäkkeen hypotalamuksen toimintaa. Ja muutenkin rauhasjärjestelmän toimintaa haitannut. Aika mielenkiintoista. Joo, ja sitten siellä sanottiin vielä näinkin, että DNA sisältää tulikirjaimet. Eli näistähän on niin kuin Enokin kirjassa, ja mitä nämä hurtakit ainakin on puhuneet, niin on, ja onko hebrean kielessä, niin niissä on ikään kuin ne on niin kuin tulikirjaimia. Niin meidän DNA sisältää tulikirjaimet. Ja kun ihmiset koettaa sytyttää sydämen tuulta ja löytää uudelleen sitä minä olen läsnäoloa, niin ne tulikirjaimet herää meissä eloon, eli se meidän DNA, ja niin kuin sä sanoit siitä roska-DNA-jutusta, mikä on niin esitetty se teoria, että meillä olisi roska-DNAta, mutta ei se välttämättä sitä ole, vaan se on sitä, no, että... Se on nukkuvaa energiaa. Niin, se ei ole hereillä. Niin sitten tämä, että ihmiset alkaa muistaa sitten, kun sitä sydäntietoisuutta ja sitä niin kuin avataan, niin alkaa muistaa sitä, että ketä he ovat. Ja sitten sitä tietenkin nämä tietyt energiat pyrkivät estämään sitten. Ja koska A plus geeni on tai veri, niin niiden geenit on sellaiset, että niitä ei pystytä muokkaamaan, niitä ei pystytä niin kuin muuntamaan keinotekoisesti. Niin sen takia tämä A plus pyrittäisi niin kuin täällä ikään kuin nämä drakoniset pyrkisivät tuhoamaan sitä, koska ne rakastaa niitä hierarkioita, joissa joku on aina ylempänä jotain toista. Ja meillähän on täällä maapallolla nyt aika paljon tämmöisiä isoja kurukulttuureita. Ja paljon tämmöisiä ihmisiä, jotka rakastaa valtaa. Niin voisi miettiä, että miten tämä syntynyt tämä juttu. No, tämähän voi olla ihan tuulessa temmattu juttu, keksitty asia, mutta voisi käydä jopa järkeenkin. Ja niin, eli tämä porukka yrittää tuhota tämän A plus geenin ja poistaa sen, koska niitä ei pystytä ylittämään ja niitä ei pystytä niin kuin, niitä ei pystytä aivopesemään, niitä ei pystytä manipuloimaan, orjuuttamaan. Ihan mielenkiintoinen teoria, ja kun miettii, minkälaisessa matriksissa me täällä eletään. Niin. Kyllähän tämä on vähän niin kuin sellainen tasohyppelypeli, missä niin. joutuu väistelemään vaaroja, mitkä asiat vetää niitä omia energioita alaspäin, mutta mä uskon myös sen, että joka ikisellä ihmisellä on se potentiaali herätä. On. Minkälaisia valintoja tekee elämässä. Mistä eikä nämä nyt sitten nämä tämmöiset veriryhmät, niin sitä minä en jaksa uskoa laisinkaan, että ne niin kuin estäisi jotakuta, jos on jotain toista ryhmää. Se vaan, mutta mun mielestä siinä on paljon järkeä, että se vaikuttaa kyllä siihen, että miten meidän pitäisi syödä, minkälaista elämää meidän pitäisi elää, minkälaisessa ympäristössä olla.
Siitähän on kirjojakin, että veriryhmän mukainen ruokavalio esimerkiksi. Aivan. Että tietty ruokavalio sopii jollekin ja toiselle se ei sovikaan. Mikä siinä on syynä? No siihen voi olla monia syitä, mutta varmasti veriryhmä voi olla hyvinkin iso tekijä. Yksi syy. Mutta mun mielestä tämmöisiä mielenkiintoisia tietoja näihin asioihin liittyen löytyy ja sitten se, että kuka nämä nyt todistaa sitten, että mikä on totta ja mikä tarua, mutta yksi, mikä minusta on mielenkiintoista, on se, että nyt kun mä olen lähtenyt tutkimaan näitä vielä enemmän näitä niin kuin tätä ihmisen anatomiaa ja aivokemiaa ja kaikkea tämmöistä, ja sitten kun niitä tietoja niin kuin vyöryy suorastaan, ja sitten kun sitä tavallaan kahlaa läpi sitä tietomäärää, niin sieltä löytyy semmoisia juttuja, jotka useampi ihminen, useampi fyysikko vaikka niin kuin todentaa erikseen, niin silloin tulee semmoinen fiilis, että tämä on sellainen, johon pitää oikeasti kiinnittää huomioon. Mutta he puhuvat myös näistä asioista. He eivät suinkaan sulje mitään tämmöisiä avaruusveljiä ja siskoja ulos meidän tietoisuudesta. Ja he vaan todistavat sitä sitten myöskin fysiikan keinoin. Kyllä. Et mun mielestä sekin on mielenkiintoista. Ja kyllä mä niin kuin uskon, että tämä seuraavat vuosikymmenet tulee olemaan mullistavia siihenkin, että kuinka kollektiivisesti suhtaudutaan vaikka siihen mahdollisuuteen, että meillä on tuolla muitakin lajeja elelemässä toisilla planeetoilla, toisessa galaksissa. Kyllähän se näkee, miten tätä. Joo, eli kyllä uskon, että tulee olemaan se iso muutos, mikä tulee olemaan nyt meillä maassa siinä, että ihan varmasti seuraavina vuosina, vuosikymmeninä tämä kollektiivinen ajatus siitä mahdollisuudesta, että meillä olisi elämää toisissa planeetoissa ja muissa aurinkokunnissa ja galaksissa, ihan varmasti tulee muutoksen. Siitä tulee hyväksyttävämpää, koska ollaan se jo nyt huomattu, miten ollaan viime vuosina eri maiden hallitukset on alkanut julkaisemaan heidän UFO-dokumenttejaan ja he ovat myöntäneet, että täällä käy vierailemassa outoja aluksia, mistä ei tiedetä, että mistä ne on peräisin. Ja, eli se tuntuu, että tämmöistä puhutaan disclosureja tapahtuu koko ajan, se on menossa koko ajan ja että ihan virallisilta tahoilta myönnetään sitä, että täällä tapahtuu ilmiöitä, mitkä ei ole siirrettävissä. Kyllä. Joo, vähän tuossa ennen kuin aloitettiin, niin juteltiin siitä, että miten yhdistettäisiin tarotkortit, ja mä heitin sulle semmoisen ajatuksen, että mitäs jos otettaisiin kortilla semmoinen ajatus, että mitä kortit sanoisi siitä, että mitä nämä meidän avaruussisaret ja veljet voivat meille opettaa, ja mitä me voidaan opettaa, toinen juttu sitten, mitä me voidaan opettaa heille. Katsotaanko eka kortti vaikka sille, että mitä he voivat opettaa meille. Sopii. No. Katsotaan, minkälainen kortti täältä nousisi. Eli mitä nämä avaruussiskot ja veljet täällä. Ihanaa. Tänne tuli sauvojen kuningas. Ja tämä on tämmöinen itsevarma johtajuuden tekemisen kortti. Tämä on niin kuin toiminnan kortti ennen kaikkea, se johtajuuden ottaminen, karismaattisuus. Mulle tulee eka mieleen tästä se, että nyt ei ole aika enää puhua ja haaveilla, nyt on tekemisen aika. Ja jotenkin tulee semmoinen tästä kanssa vahvasti mieleen, että niin kuin halutaan sanoa, että meidän ei pidä odottaa jotain, että joku tulee pelastamaan meidät tästä tilanteesta, vaan meidän täytyy itse alkaa toimeen ja pelastaa itse itsemme tästä tilanteesta, mihinkä ihmiskunta on viemässä itseensä jotenkin, koska tämä on se johtajuuden ja toiminnan kortti ennen kaikkea. Aivan. No, kun sä nyt näytät sitä, niin kun mä katson, että tuossa on niin mielenkiintoinen, onko se joku se veso oikein, toi sauva vai?
Et siinä on ihan eläviä vesoja siinä yläosassa. Oh, joo. Joo. Okei, okay. No niin, mutta sitten toi tyyppi katsoo siihen sauvaan päin, että se katsoo niin kuin vähän poispäin tässä. Mikäs se juttu on? No sinä olet tämä symboliavaaja. En mä sen kummemmin osaa niitä symboleita availla, mutta kiinnitän huomioon tämmöisiin asioihin vaan, että ne on jännä. Mutta ehkä siinä nyt just tuin toi, mitä sä sanoit, että se on niinku meidän tehtävä, että meidän niinku täytyy ruveta toimeen. Ja Kyllä. me olemme ne, joita me olemme odottaneetkin. Joo, Että... että kun tuntuu, että kun monilla on, voi olla henkisissä piireissä, herännettä piireissä, vähän tosiaan passivoiviakin ajatuksia siitä, että tänne tulee kohta joku valogalaktinen tämmöinen joku allianssi, joka pelastaa meidät, tai tulee jotkut valkohatut, jotka pelastaa meidät. Ei, meidän pitää itse pelastaa itsemme, No. tarttua toimeen ja toimia niin kuin johtajan tavoin tässä. Että mä koen, että tämä kortti nyt just sanoo sitä, että Aivan. kukaan ei tee sitä työtä meidän puolesta, meidän täytyy. Niin, no se on vähän semmoinen lapsellinen ajatusmaailma ikään kuin, että me odotetaan, että isi tai äiti tulee hoitamaan meidän puolesta homman. Kyllä. Ja kun nyt, jos ajatellaan, että me ollaan niitä monikansallisia, tarkoitan monikansallisia sitten myöskin näitä avaruuskansoja, monikansallisia ihmisiä, niin maapallolle me ollaan tultu tänne opettelemaan tätä materian tason ja tämmöisen tiheyden, mikä täällä on, asioita. Kyllä. Meillä on tämä fyysinen keho, joka pystyy toimimaan tässä taajuudessa ja tässä niinku tasossa. Heidän kehonsa ei välttämättä pysty toimimaan täällä, mutta he voivat tukea meitä siinä Kyllä. prosessissa. Ja he voivat tukea meitä sillä tavalla, mä kokisin, että he voivat tukea meitä kyllä niin kuin ikään kuin siinä tietyllä tavalla niin kuin auttaa meitä kohottamaan niitä meidän värähteitä ja sitten taas niin kuin ylläpitämään jotenkin jonkunlaista järkevää ajattelukykyä. Kyllä. Ja mut tuli tuossa, nyt mä itse huomasin tästä kortista, katsopas mitä täällä kuninkaan istuimessa on. Saako selvää? Siellä on niitä leijonia. Siinä on tuo jellonia ja siellä on vähän Joo. niitä liskojakin kyllä näkyy, eikö Joo, se ole? siellä on liskoja myös, mutta pari leijonaa ja sitten Joo, tämmöinen aivan, iso, siellä kun on ne jellonat. puhuttiin äsken näistä Joo, aivan. leijona-avaruksista. Aika hauskaa, joo. Mutta tämä nyt ihan vaan vahvistaa sitä, mitä me ollaan, niin kuin, mitä mekin ollaan kahdestaan puhuttu monet kerrat, että meidän täytyy itse toimia täällä ja niin kuin löytää se tarmo siihen, että ei Kyllä. odottaa sitä valmista. Mutta Kyllä. meidänhän täytyisi myöskin yhdistyä, tuossa on yksi sauva, yksi tämmöinen näin, niin meidän niin kuin täytyisi löytää se yhteistyö, yhdessä tekeminen. Joo, se sielun palo, nämä sauvakortit aina liittyy siihen meidän sisäiseen tuleen, Aivan. tahdon voimaan, siihen, Joo. että annetaan toimeksi ja toimitaan sieltä sydämestä ja sieltä sielun palosta. Sen kautta. Aivan. No nyt mua kyllä jännittää. Mitähän me voidaan opettaa heille Okei. korttien mukaan? Mitä täältä haluaisit? Mitä me ihmisinä voidaan? Ihana. Tässä tuli aurinkokortti. Ahaa, Tämä tämmöinen on, lapsenomaisuus vai? tämä on niin kuin korkein energiakortti, mikä tarot kasta löytyy. Tämä on ilon, onnellisuuden, niin kuin kirjaimellisesti tämän auringon energiakortti. Eli, ja tähän liittyy vahvasti tähän korttiin lapset, juuri lapsen kaltainen leikkisyys, lapset meidän elämässä. Ja sitä on myös platonisen rakkauden kortti. Tämä yleensä liittyy parhaisiin ystäviin, mitä on. Ja jotenkin, no ekana mulle toki tulee mieleen, että mitä me voidaan opettaa heille. On se varmaan se, heillä ei ole varmaankaan käsitystä sitä, että minkälaista on elää täällä raskaassa kolmannessa tiheydessä. Ja se saattaa tuntua raskaalle, mutta onhan meillä niin paljon kaikkea ihania ilon, rakkauden aiheita täällä meidän raskaassa kolmannessa tiheydessäkin. Eli semmoista ehkä ne luottaminen ja ilo myös siihen, että monia ihmisiä saattaa pelottaa.
tämä käsitys jostain tämmöisistä olennoista tuolla. Joo, no. Että on se sellainen luottamus ja ilo myös siihen, että me luotetaan teihin ja että olla kiitollinen siitä meidän ihmiselosta, mikä meillä täällä on. Että monet haaveilee, että mä haluan takaisin kotiin sinne tähtiin. Mutta ehkä meidän pitäisi niinku oppia täällä iloitsemaan tästä mahdollisuudesta kokea tätä ihmiselämää ja osoittaa sitä kiitollisuutta myös näille meidän tähtiperheille. Niin, jos ajatellaan, että kehityskulussa, niin tämähän on tämmöinen varsinainen maallinen korkeakoulu, miten me kuljetaan täällä ja minkälaiset lainalaisuudet täällä meidän maapallon tasolla on. No sitten kun tuossa mun mielestä tuossa on niin kuin paljon iloa, tuossa kortissa sit välittyy semmoinen välittömyys ja iloisuus ja avoimuus. Ja sitten siinä on toi puhtaus, tietyllä tavalla semmoinen viattomuus. Kyllä. Mutta sitä meidän täytyisi oppia itse uudestaan niin kuin lapsista katsoa sitä viattomuutta ja eläimistä. Toi Kyllä. heppa on tuommoinen valkoinen tuossa. Niin se löytää se tietynlainen viattomuus meissä, että vaikka nyt oltaisiin kuljettu monen mutkan kautta ja moneen kuoppaan pudottu ja varpaat satutettu, mutta silti niin me voidaan löytää se tietynlainen viattomuus ja se sellainen niin kuin, aurinkoinen ilo ja aurinkoinen sielunpalo, kun siinä on niin kuin kuitenkin toi aurinko kuvastaa myös tietyllä tavalla mulle niin kuin sitä sielua, sielukkuutta ja jotain tällaista. No se on myös tietysti, kun se on osa tuota kosmosta, niin siinä on niin kuin niin vahva semmoinen, että me ollaan täällä maapallolla ja sitten me ollaan kuitenkin tuolla avaruudessa, että me ollaan osa sitä tähtikansoja, avaruuskansoja. Ja kun puhutaan monissakin yhteyksissä aina näistä star seeds, niin kun mä oon aina sanonut silloin tällöin, että mä tykkäisin ajatuksesta, että me kutsuisimme itseämme star beings. No mitä eroa sä koet sitten ikään kuin No, tähtisiemenen ja tähtiolennon välillä? joo, no mä jotenkin ajattelen, että se siemen on ikään kuin se siemen, mutta sitten se olento on valmistunut siitä jo, se on niin kuin tavallaan jo kasvanut ja niin kuin kypsynyt. Aivan. Et me niin kuin ikään kuin pidetään itseämme semmoisena lapsenomaisina väärällä tavalla. Toihan on, kun lapsihan on utelias ja se on niin kuin innokas ja se tutkii asioita tosi paljon, kyykkii ja pyllistelee siellä maassa ja tonkii niitä muurahaisia ja kaiken maailman öttiäisiä ja ihmettelee, että onpa kummallinen ja kysyy miljoona kysymystä, niin meidänkin pitäisi uskaltautua vähän sellaiseen lapsenomaisuuteen, ei niinkään siihen, että me odotetaan, että joku tulee ja käskee meitä tekemään jotain. Aivan. Niin ehkä semmoinen innokkuus myöskin ja se semmoinen uteliaisuus, mikä lapsilla on. Niin. Aivan. Ja se, että näitä voi tutkia ja ei näitä niin kuin, nämäkin, mitä me nyt ollaan juteltu, niin eihän näitä kukaan todista mitenkään, niin kuin, että tuo konkreettiset todisteet näkyviin. No ei, mutta se riittää minusta, niin kuin, että minkä tuntee täällä oikeaksi itselleen. Joo, Eihän joo. tämä vahingoita ketään. Niin. Niin tämä, että uskaltautuu tutkimaan ja pohtimaan asioita. Ja niin, no sallii sen, että voin joskus olla väärässä ja joskus saatan olla oikeassa. Kyllä. Sellaistahan tämä elämä on. Mun teki mieli tänne vielä yksi kortti nostaa lisää, kun tuli sellainen ajatus, kun varmaan tälläkin hetkellä koko ajan on enemmän ja enemmän niitä ihmisiä, jotka pohdiskelee kaikkea tätä, Joo. miettii, että onko sitä elämää tuolla ja miksi mulla on tällaisia omituisia unia tämmöisistä omituisista olennoista tai kokemusta, että ihan kun tähdet puhuvat, niin jotenkin halusin, että tälle asialle vielä yhden kortin Okei. nostan ja tänne nousikin, äsken oli aurinko, niin nyt nousikin kuu. Oho. Kuu on alitajunnan kortti.
tämä on se, mikä on tiedostamattomassa, ja monesti tämä kertoo tiedostamattomista käyttäytymismalleista, mutta tämä on myös pelkojen kortit, eli ne meidän pelkojen kohtaamiset omassa elämässä ja se, että mennään kohti sitä tuntematonta ja outoa. Tulee ensinnäkin mieleen juuri, että jos tämä olisi nyt vaikka neuvo niille, jotka nyt on vaan pohdiskelee kaikkea tätä, niin että no omat unet, niitä kannattaa seurailla ennen kaikkea. Ja mä koen, että tämä muistuttaa, että ei tarvitse pelätä niitä aiheita, vaikka ne on outoja ja tuntemattomia. Ja tämä, koska tämä aurinko on tietoisen mielen kortti, se mikä on selkeä, tämä Ja on se. tämä oli myöskin se kortti, joka oli, että mikä niin kuin, mitä me voidaan opettaa Kyllä. näille meidän siskoille ja veljille muualta. No niin. Yeah. Mutta että sitten tämä kuukortti jotenkin koen, että tämä nyt muistuttaa, että missään nimessä ei tarvitse pelätä näitä ilmiöitä, jos ne tulee uniin. Ja tämä kuukortti kertoo sen myös, että se on ehkä vielä murto-osa, mitä me edes ymmärretään tästä asiasta. Että koko ajan nyt sitten nousee enemmän ja enemmän tietoa pintaan. Ja näin ei ole välttämättä, että vaikka niitä ei rationaalisesti pysty ymmärtämään, niin siitä huolimatta niin ei tarvitse torpata vaikka niitä kokemuksia. Jos sä näet sen valon siellä taivaalla tai sun uniin tulee outoja olentoja, niin se on niin kuin se sun alitajunnan kautta myös puhuu sulle se universumi. Eli että siitä huolimatta niin kuin kannattaa mennä niitä pelkoja kohden. Kokisi. Niin, Mitä sä itse sanoisit tästä? niin kuin universumi puhuu unien kautta. Kyllä. Joo, siis toi on ihan hieno, ja sitten kun se on niin kuin se, että tunteet on sallittu, ja toki, että jos vaikka pelkääkin, niin silti voi käydä vähän niin kuin niitä pelkoja päin. Ja Että kyllä se varmaan niin kuin tämmöiset tähteläisyysasiat, ne ei missään nimessä ole niin kuin just sitä, että niitä pystyy järki ja niin kuin päivätajunnalla selittämään ja järkeistämään, vaan ne on ennen kaikkea juuri tältä alitajunnan syövereistä Joo. nousevia asioita ja muistoja. Joo. Ja toki sitten meillä voi olla se, että meitä värittää totta kai se meidän oma alitajunta, se mitä meihin on ohjelmoitunut sinne alitajuntaan, niin meidän käsitysmaailma ja toimintamaailma toimii sen kautta ikään kuin, mutta todellakin niin sehän on se, myös se alitajunta on niin kuin tavallaan se, mitä meidän pitää puhdistaa, koska se komentaa meidän kehoa. Se meidän päivätajunta, vaikka me mitä sanottaisiin keholle, jos se meidän alitajunta käskee sitä toimia toisin, niin jotenkin niin kuin se tasapaino löytää sinne sitten, puhdistaa niitä traumoja ja muita, mitä on, niin Kyllä. Ja eikö se ole, että meidänkin kumminkin meidän käyttäytymisestä ja kaikesta, niin se kumpuaa suurin osa, yli 9% kumminkin sieltä meidän tiedostamattomalta puolelta. Se on pieni osa vaan viipale se meidän tietoinen puoli. joo, me voidaan kasvattaa sitä, mutta en tiedä mihin asti me pystytään kasvattamaan. Mutta jotenkin mulle tulee vielä tästä kuukortista mieleen, että puhuit äsken siitä akaasisesta kirjastosta ja Niin. käytän yleensä nimeä sitä kollektiivinen alitajunta. Joo. Eli kaikki nämä maailman mysteerit on siellä just, ne on saavutettavissa, mutta se myös vaatii sellaisen vihkiytymisen sille omalle tielleen, henkiselle polulle, että pääsee sinne akaasisiin kirjastoihin kollektiiviseen alitajuntaan niin kuin tutkimaan näitä maailman mysteereitä. Tämä Joo. on se. Tämä vähän niin kuin on se akaasisten kirjojen kortti, Aivan. kuukortti. Miten noin valkoiset tuossa tuon kuun alla, niin kuin tuossa sivuilla? Siinä on vähän niin kuin tämmöiset kaksi tornia, Aa, okei. No minkä niin, nyt mä läpi näen. varmaan niin kuin Joo. pitää mennä niiden. Täällä on tämmöinen polku, mä en tiedä näkyykö sinne asti. Joo, näkyy nyt, joo. Polku kulkee, Kyllä. menee tuonne kohti tuntematonta. Noiden, ne on Joo. varmaan vähän niin kuin ne alitajunnan portit. Joo, aivan. No Vartioja, niin.
Nämä on ne koirat, jotka on siinä, ne vahtikoirat siellä alitajunnan porteilla. Mitähän toi rapu mahtaa tuossa meinata? No se on sitten taas tämä skorpioni itse Ai se on asiassa. skorppari, okei. No, joo. Olisiko Mä tämä katsoin, että sitten se on syy rapu. skorpionissa nyt? Joo, okei, no niin. Että sitä, ja koen, että se skorpioni varmaan kertoo sitä, niin kuin, että se syvin taso siellä meidän alitajunnassa, missä ne pelotkin lymyilee. Että se on se alin kerros, niin kuin, mikä meidän on ehkä se vaikein tie kuljettava silloin, kun me mennään tutkimaan ne meidän niin kuin, pimeät nurkatkin sinne meidän omaan alitajuntaan. Niin se on sellainen polku, mikä vaan rohkeita uskaltaa käydä. Ja jos sä lähdet sinne itsekkäistä syistä, niin sä saatat seota. Eli kun sulla ei ole puhdas sydän, kun sä lähdet Joo. kohti sitä vaarallista seikkailua sinne. Aivan, joo. No, mä tunnen jonkun skorpionin, jonka tytär esimerkiksi sanoo, että ei tarvitsisi mennä aina niin syvälle asioihin. Niin sinä taisit olla skorppari. Minä taisin olla skorppari ja mä tuppaan menemään niin kuin mä nyt sanoin, että mä oon aivoja tutkinut. Niin, Aivan, se on aivan. vähän sama juttu kuin viemäriä lähdetään tutkimaan. Joku oli tämmöinen viemärin puhdistusjuttu, niin se skorppari menee sinne sitten pitkälle sinne viemärin, kun se niin kuin herää se utelle, että mitähän täältä nyt vielä löytyykään. Aivan, aivan. Että tämä tutkiminen menee vähän joskus ehkä jo jopa, joku voisi sanoa, että voisit jo lakata, ja niinhän mulle on sanottukin kyllä, että tarviiko aina noin pitkälle mennä, mutta kyllä on niin kiinnostavaa. Aivan. Niinpä, niinpä. Ja mä niin kuin koen, että just näkökin meidän olemassaolon mysteerit, ne on siellä syvissä kerroksissa. Että esimerkiksi niin kuin näähän niin kuin tarot kortit, niin nämä suuret arkanat on näitä olemassaolon arkkityyppejä, jotka on siellä meillä kaikilla siellä kollektiivisessa alitajunnassa. Ja kyllähän varmaan niin kuin nämä avaruusoliotkin on jonkunlainen symboli siitä meidän olemassaolosta, sitä Kyllä. joku osa sitä isoa mysteeriä, Joo. joka on siellä meidän alitajunnassa, akasisissa Joo. aikakirjoissa. Jotkuthan itse asiassa puhuvatkin interdimensionaalisista olennoista. Kyllä. Eli se tarkoittaa sitten niinku sisäisiä olentoja. Mitä se tarkoittaa sitten tässä kohtaa, niin se onkin sellainen. No se, miten mä oon kokenut nämä meidän avaruusveljet ja siskot, ne ainakin, jotka tulee niin kuin tavallaan semmoisena hyvin rakkaudellisina ja sillain, niin he eivät tarvitse mitään kulkuvälineitä. Aivan, aivan. Ja kyllä mäkin niin kuin koen, että nämä, tai mulla on se ajatus, että nämä olennot toisaalta on itse asiassa koko ajan meidän kanssa läsnä tässä. Joo. Me ei ole havaittavissa meidän aisteista, heidän Ja läsnäolo. tietyissä tietoisuuden tiloissa me voidaan havaita heidät tai joku muu voi havaita heidät. Kyllä. Mutta tuoksuinahan he joskus tuntuvat ja tosiaan näkyy valoina tai tämmöisinä erilaisina juttuina, sisäisinä tai ihan silmillä nähtävinä. Aivan. Mutta nyt musta tuntuu, että me aletaan olla aika pitkästi tästä puhuttuna, niin voitaisiin pistää purkkiin tämä meidän juttelu ja Joo. palataan jonkun toisen teeman Joo. mukana. Me mahdollisesti näemme sitten oikein livenä tuolla muutaman viikon päästä, niin katsotaan mitä me Joo. sitten keksitään. No mulla on sulle siihen pari aihiota ehdottaa, mutta jätetään se yllätykseksi No muille. niin, just. Täsmällä se syntyy. Hyvä. Hei Henna, on ollut tosi ihanaa jutella sun kanssa ja toivottavasti On ollut. tämä on ollut sitten jollekin muullekin kiintoisaa. Mahtava ja mielenkiintoinen aihe. Jees. No Hyvä niin. juttu. Kiitoksia. Kiitoksia.